Hyökkääjä Kristian Vesalainen, tervetuloa takaisin Oranssiin. Mitkä fiilikset? Kiitos, hyvät fiilikset tonne. Tuo on ihan mahtavaa, että on päässyt taas pelaamaan pitkästä aikaa. Ja mukavaa olla taas Hämeenlinnassa. On kyllä niin kuin toinen koti, että on lämmin olo tulla tänne. Hei, kerro vähän, mitä sulle on tapahtunut tässä sen jälkeen, kun lähit meiltä 2018. Ja siirryt sitten Liigasta Winnipegiin ja lopulta päädyit sitten Jokereihin. Kerro vähän. Joo, no tässä on nyt pari vuotta mennyt, kun täältä lähti, että on kaikenlaista kerennyt näkee ja kokee pelaa eri liigoissa, että on ollut kyllä sinänsä antoisa, että on päässyt näkemään niin paljon ja just nähnyt sitä Pohjois-Amerikan pelityyliä sun muut, että on ollut kyllä hyvät vuodet. Niin, viime kausi kokonaan AHL:ssä, millainen kausi sulla oli viime? Ihan hyvä kausi, oli vähän vaikea vaisu lähteä itseltä, mutta sitten loppujen lopuksi rupesi menemään ihan yllättävän hyvin, että niin kuin loppukohti parani koko ajan peli, mutta niin kuin alku oli aika huono. Ekat matsit Oranssissa takana, ainakin katsojien silmiin aika hurja startti. Mitä mieltä sä oot omasta pelistä? Ihan hyvin lähtenyt käyntiin, mutta niin kuin, kyllä siinä on vielä vähän hakemista noissa pelijutuissa, että pääsee siihen rytmiin mukaan sun muuta. Hyvä, että sai pari maalia tuohon alle, että niitä ei nyt ainakaan tarvitsisi miettiä. Ja on ollut niin kuin positiivinen lähtö, että ajattelin, että vois voinut mennä vähän huonomminkin. Tiedät varmaan jo, kenen kanssa pelaat perjantaina. Kerro meille se ja sitten mitä sieltä ketjulta odotetaan. Niin on innolla ja Kontiolan kanssa päästään taas hommiin. Ja mun mielestä meillä on mennyt tosi hyvin, että siinä on hyvät kevijät löytynyt heti. Ja kaksi tosi hyvää pelimiestä pystyy jakaa kiekkoa. Se on, niin kuin, on ollut hyvä pelaa näiden kahden herran kanssa. No, ässät vastassa perjantaina. Kuinka kova matsi on tulossa ja mitä HPK pitää suorittaa, että saadaan pisteitä? No, kova matsi on ihan varmasti luvassa. Että siellä on hyviä pelaajia ja ainahan sitä pitää taistella noista pisteistä. Ja eikä se nyt ihan normi peli. Ja varmaan puolustuspää ja pitää olla aika tiivis, että niillä on hyvin hyökkäjiä. Loppuun vielä. Muistat varmaan pari vuotta sitten, miten nämä haastattelut sun kanssa meni. Niin, millaisen arvosana antaisit nyt itsellesi tästä? C8.5. Viimeksi oli aika heikko, että ei pystynyt. Varmaan puoli tuntia meni, että sai jonkun jutun pakettiin. Se on ihan hyvä. Jes, kiitos, että sen tekee perjantaina. Kiitos.